Moi moi! Tervetuloa meidän kokkiohjelman pariin. Eli tänäänhän kokataan istukkaa ja mitäs siihen tulee höysteeksi, Ville? Sinne tulee ihan herkkusientä, sipalia ja... Kyllä nyt vähän kesäkurpitsa. Puna vai valkosipali? Ihan kevätsipali, valkoinen. On niin. Ja tässä on se itse pääruoka. Elikkä istukka, tää vähän sen tirisen. Verta ja onko ne napanuorat sun muut tallella. Ja tosiaan nämä istukat, niin näähän on yleensä semmonen noin puoli kiloa. Se on semmonen aika lailla keskimääräinen, että otetaan vain 400 grammaa. Mutta eiköhän tästä nyt kahdelle miehelle semmoista suupalat saada. Tosiaan tässä näkee tänne, että tää on tää lapsen puoli istukasta, niin tähän on ihan täynnä verisuonia ja muuta. Niin odotan innolla sitä, että saadaan kutsua itseämme kannibaaleiksi. Joo. Sun pitää saada peitettyä se istukan maku jollakin. Tuolla. Tuleeko noin helvetisti todellakin? Ei tuu. Mieti, kun isi ja kummi sitä syö. Mä en ihan varma vieläkään, onko tää oikeesti. No isi syö aina. Ei tätä nyt väliinkään voi jättää. Kyllähän sitä nyt maistaa täytyy. Ei pitää. Siellä tulee täytteitä. Ja tosiaan, jos tähän istukkaan vielä puolet on tää pojan soluja ja puolet on äidin soluja, niin me syödään niinku 2 ihmistä kerralla. Niin. Tää on aika siisti juttu sille. Siellä ei siis ole vielä istukka, vaan siellä on se täyte. Otetaan tää, ei tee istukan mehut sekoitu sitten tommoseen hömppäpömppä kasvispaskaan. Timo sitä keräilee rohkeutta taustalla. Mä keräilen itseäni täällä. Joo. Pitäis vähän kurjella tuota istukkaa. Joo, sitten pitäisi alkaa siipaloida. Nyt sitten. Kannattaa valmiiksi niin Mä voisin entisenä kenttägynekologina tarjota auttavaa kättä siihen. Tää on aivan suoraan kuin Indiana Jonesista. Aivan suoraan. Ei tässä sinällään mitään, ei tää haistaa mitä tää on vaan niin vitu iljettävää. Ota koko matkalta. Koko matka. Niin siis silleen, että koko napanuori. Jos tuotu. Niin, siitä. Mä en mitä helvettiä sä. Katsokaa se. Joo. Katso. Se on noin 50 senttiä pitkä. Haluatko sä, että mä teen sulle kaulakorun siitä? Päästään tuonne kalvo alle. Sieltä löytyy reikä. Elikkä meikö sä nyt sisään samasta reiästä, missä on ollut se napanuori? Mitä luultavin? Mä vedin tuohon niin tähän kalvoon sellainen pienen reijä, vedin sormen ineen ja Ineksi. Inekseen. Tää vaan on helvetin varmaan. Tää ei olekaan niin kovaa mitä mä ajattelin, että tää on aika huokasta tavaraa. Pannullako me se paistetaan? Pannulla ensin ja sitten lyödään uuniin ihan vaan sen takia, ettei tämä... Ja mediumiksi. Niin. Niin. On niin paha. Ei. Näyttää aivan hyvää. Nyt lyödään Pikkusen tulee tuollaista lilleriä sieltä sisältä. Se jää pois. Takka. Niin aivan. Tää on vähän niinku veripalttu. Niin. Tää on sellainen vittumainen veripaltuhaju. Ei normaali veripalttu, vaan se vittumainen. Kyllä tässä semmonen ihmisen tuoksu on, että... Tästä muuten tulee ihan helvetin sitkeä. No niin. Miten sä ajattelit tuon täytteen saada sinne? You know. Nyt mennään niinku todella luomulla linjoilla. Kerita. Sormet. Voiko sä jättää sen niinku keoksi siihen päälle vai mikä tässä oli niinku tää kuningas Joo, idea? mä kokeilen, jos mä saan kierrästyä tämän vielä sitten itsensä ympäri. Aivan. Kokeilevaa taidetta. Elikkä tässä on nyt niinku tavoitteena, että sä teet siitä semmonen tavallaan rullan. Joo, nyt. Joo. Katsotaan mitä tästä tulee. Alright. Joo, tässä
Timo keksi tosiaan hyvää ideaa, kun boksattiin, että meillähän ei ole mitään puuvilla lankaa, millä saataisiin sidottua tää nyytti täällä kasaan, niin laitetaan se täällä napanuoralla itsessään. Se ainakin kestää tuolla. On muuten... Se on sitten... Vetolujuus on aivan uskomaton. Tätä jälkeen teidän ei tarvitse syödä. Joo, te välttämättä halua. Aika mielenkiintoinen. Tästä on tullut tällainen vähän Sitkeeseen pihvilihaan verrattava. Syötäisikö joku päivä, pojat, vaikka mun nielurisat? Joo, samanlainen tässä on. Tämähän näyttää oikeastaan aika hyvältä ja pistetään tältä näin. Älä nyt sohi sitä, kun se on kasassa, niin antaa olla. Mitä enemmän makua, niin sitä enemmän. Joo, mutta nyt kun... Ottu päälle, niin avot. Oi. Hei hei. Hei. Kohta syödään istukkaa. Haisee hyvälle, näyttää hyvälle. Niinpä. Ei tarvi olla kuule enää kuin semmonen joku puoli tuntia ehkä. Niin Ei sitäkään. sitä ei liian pitkään kannata pitää sitten sitä, niin lähtee se. Tuttu aro. Ai että vielä. Ei pysty, ei halua, ei pysty. Dunkel. No niin. Aika tummaksi on käynyt. On vielä mediumi keskellä. Laitetaan takaisin. Hautuna. Joo, elikkä vedetään tässä vastalypsettyä äidinmaitoa sotittaa Timon kanssa. Miltäs Timppa maistuu? Itehän juon tätä lähes päivittäin, mutta... Aika tämmönen makeahkohan tää on. Maistamaan. Otetaan tosta heti muhemmasta kohtaa. Tuo näyttää oikein hyvältä. Hiikaa lailla on sitkeä olostakin. Oh. Ei se mitään Mulla on vähän mediumikin tää, mutta... Sukuva. Ei muuta kuin. Hyvää ruokahalua. Bon appetit ääntä kohti. Todella hyvä. Ei suu. No niin. Ja ensi purasut on otettu ja oli aika vinkein makusta, että oikeastaan ne ohuet palaset sitä kalvoa siitä päältä, niin se oli aika hyvää verrattuna tähän, mutta tässä on tämmönen aika vahva Hyvin voimallis maksanmaku. maksanmaku kyllä, että mietitty. Ja välillä tulee tämmöisiä sitkeämpiä, verisempiä kohtia. Täällä varmaan verisuonta. Joo, ja tässä on tosiaan, mulla ainakin tässä omassa annoksessa, niin paikoittain tämmönen aika kapea tää pinta. Mutta sitten jännästi, kun täältä katsoo, niin on myös tätä punertavaa kohtaa. Tässä on muun muassa tätä punertavaa. Ja itse ajattelin alkuun, että tää medium ei ehkä niinku sovi tähän istukkaan. Mutta nyt kun on maistunut tätä joka kohdasta, niin oikeastaan se medium-osuus on paras tästä. Ja kaikkein häjymmältä maistuu justiin tää napanuora. Jotenkin. Se on niin sitkeä, että se taisi kyllä jäädä vähän raaksi. Sekin saattaa olla osittain tässä syynä. Mutta kyllä siis tässä on aika vastenmielinen tää koostumus. Ja tuolta tirajaa sitten nesteitä. Saisiko antaa syötyä niinku ravu, että kyllä se jotakin tulee. Tässä niinku ihan suosittelen lämpimästi sormiruokailua. Että nämä on sen verran vaikeita pyydystää nämä napanuoran palaset. Ja tosiaan tuo Timo pitikin lähteä tästä työmaalta kohden, niin mä jatkan sitten loppuun tää syömiseen. Että se ei vähän maistu että mulla on tässä semmonen melkein se koko istukka tässä jäljellä. Että maku ei siis silleen ole paha, mutta sitten täällä on kaikki jotain verisuonia ja muuta, niin se tekee vähän tällaisen
pisti vähän jäähtymään, kun piti latailla akkuja ja muuta. Niin. Ja mä tosiaan vetäisin tähän noin, mitä Timpalta jäi, että se halus vaan maistaa, mutta mä haluan syödä itse. Timolla teki vähän tiukkaa. Joo, Timolla teki vähän tiukkaa. Eli tässä on katsottu tätä istukan kalvoa. Siinä on tämmönen, oikeastaan sormin vaan härskisti. Niin. Muassa vaikka tuosta noin. Ja näitä verisuonia vielä. On pojat hyvää. Sitten tää on oikein tää herkkupala tää. Napanuora. On kuule sitkeitähän tää on kuin mikäkin. Hieno. Hyvää tarjottavaa ristiäisiin. Näistä voisi tehdä jotain tämmöstä pientä naposteltavaa. Tätä kun syö, niin ei voi olla miettimättä, että minkälaista kakkaa tulee aamulla. Tää on niin sitkeitä.